Sveitsin median kautta muun muassa ovat se, että ehkä hieman yliampuva oli tämä reagointi tuohon loukkaantumiseen. Toki Amman on loukkaantunut, eikä varmastikaan tule puolustamaan tästä enää enempää noita kahta olympiakultaansa. Häneltä ilmeisesti, toistaiseksi siis ilmeisesti, polvi nimenomaan vääntyi. Ja tuohan oli kohtuullisen hankalan näköinen tuo alastulo. Mutta mitään vikaa noin kaularangassa tai muussa ei näyttänyt olevan. Hän hymyili ja oli ihan hyvä tulin, kun tuossa vietiin pois, mutta se näyttänyt olevan ihan selvä juttu, että hän ei tule hyppäämään ainakaan tänään enempää, eikä siis myöskään silloin huomisessa kilpailussa. Hieman myöhemmin muuten Mihail Urman Saksanen kaatui myös hyvin samalla tavalla oman alastulonsa ja satutti hieman kylkeen. Kyse on siis siitä, että täällä Franzilaaton mäessä tullaan kohtuullisen korkealta.